Juha-Matti Aaltonen, tiukassa oli maalit Ranskaa vastaan, mutta millä ilveellä tuo lukko saatiin sitten murrettua? No, Pessi teki hyvää yksilösuorituksen, että hyvin piti kiekkoa ja sitten ampui yläkulmaa, että sillä se vähän laukesi siinä. Alkoiko yhtään tuskan henki valua kypärän pitkin? Ei tässä ollut mitään hätää. Milläs kolmannessa erässä homma ratkaistaan? No, vähän parannetaan puolustuspeliä ja sitten kun saadaan paikka, niin naulataan se 3-0, niin eiköhän me siitä selvitä sitten. Näin juuri, kiitos. Kiitti. Näin tuumasi Juha-Matti Aaltonen ja MTV3 nyt nokka kohti 10 uutisia.